Tänään me valmistetaan härkiksestä baobanse. Aloitetaan vaikeimmasta, eli tehdään tämmönen kurkkusalaatti. Raastetaan puolikas kurkku. Käytetään tuota kaikista isointa osaa. Sitten laitetaan kurkut sekoitusastiaan. Sitten leikataan sinne yksi kokonainen chili. Jos sä haluat vähän tulisemman, sä voit laittaa sinne enemmän, mutta mä oon vähän vauvasuu, niin mennään vaan yhdellä. Sitten kaikki chilit sinne kurkun sekaan. Sitten otetaan puoli punttia korianteria. Yrtin leikkaamisessa on tärkeää se, että sä leikkaisit sen yrtin yhdestä kohtaa vaan yhden kerran. Jos sä tavallaan niin kuin muussaat sitä, niin se kaikki maku jää tähän leikkuulautaan ja tähän veitseen. Sitten laitetaan kuivattua inkivääriä, semmonen teelusikallinen, saman verran suolaa. Sitten valkoviinietikkaa, tuo vähän hapokkuutta tähän. Ja nyt kun täällä on kaikki raaka-aineet, niin me sekoitetaan tää yhden kerran, maustetaan ja sitten me voidaan katsoa, tarviiko tää suolaa vielä lisää. Sitten aletaan tekemään sitä baobanin täytettä, eli pilkotaan yksi sipuli, paistetaan se ja sitten laitetaan sinne kruununjalokivi kotimaista härkistä. Aloitetaan sille, että pienitään tää sipuli. Sitten kuumalle pannulle vähän öljyä ja sipulit menee siihen kuumalle pannulle, pitäisi sihahtaa. Heti kun ne alkaa vähän ruskistua, laitetaan noi härkikset sinne sekaan. Siinä vaiheessa kun sipuli ja härkis on paistunut, sinne lisätään ihan pikkasen soijaa tai sitten kotimaista härkäpapukastiketta ihan kuin vaan. Nää saa paistua tässä vielä sen aikaa, sit kun me tehdään toi baobanin majoneesi, eli vegaanista majoneesia. Sitten sinne raastetaan limen kuori. Tosi tärkeää, että me saadaan raastettua pelkästään tätä vihreät osaa. Sitten kun pyöräyttää limeä vähän tuota lautaa vasten, se mehu irtoaa sieltä paremmin. Ja sitten puristetaan sinne pikkuripaus suolaa vielä. Sitten sekoitetaan se. Tämmöiset ruuat, missä on tosi vahva umaminen toi proteiini, vaatii jonkun tämmöisen hapokkaan, raikkaan lisukkeen. Sitten meillä ei oikeastaan jää enää kuin tää baobanien höyrytys. Nämä voi tehdä mikrossa, kupu päällä, mutta kun meillä on kattila ja siivilä, niin tän saa tehtyä ilman mitään hienoa höyrytyskattilaakin. Kattilaa vettä, tän kokoiseen siivilään menee 3 vaniin helposti. Sitten joku lautanen siihen päälle, mä sanoisin, että ihan minuutti pari. Sitten kun tää aukeaa, niin se on valmis. Ensiksi laitetaan molemmille puolille tää limemajoneesi, sitten laitetaan sinne perälle härkistä, kurkkusalaatti. Toinen kerros härkistä. Tässä on valmis ensimmäinen, testataan. On hyvä.